Viikon tekouutiset 30. heinäkuuta 2025. Joensuun Raatekankaalla koettiin järkyttävä välikohtaus, kun 29-vuotiasta ADHD-redditor Incel lesbian poikaa huusi lidissä huonoja vitsejä ja nauroivat päälle. Paistopisteen kupeessa pojat huusivat seksi, kunnes kuuluisa näyttelijä ja PDF-tiedosto Diddi astui sisään ja sanoi saatte haluamanne. Sanotaanko näin, että taka-ammunnat tuli? Sitten rikosuutisia, Helsingin poliisilla on massiivinen etsintä. Mikä muu on massiivinen? Kommentoi alas. Utelias Joni Porkki vilkaisi ikkunasta Haakalaisen rivitalon suihkutilaan, koska luuli, että valot jätettiin vahingossa päälle. Siellä oli kuitenkin nainen pesulla. Nainen soitti poliisille ja Porkkia epäillään nyt stalkkauksesta. Nyt ilouutisia, suomalaisbiologit ovat huomanneet, että itikoiden kanta on vähentynyt yli 90%. Syynä on todennäköisesti uusien sähköisten kärpäslätkien suosio. Hyvästi ininä. Seuraavaksi sää, Kuusamossa on vaaratilanne. Viikonloppuna sataa kenkiä. Yli 69420 osallistujaa potkaisee kenkänsä ilmaan kengänheittokilpailussa. Kenkiä sataa ainakin 3 kilometrin halkaisijan alueella. Varokaa kenkiä ja piiloutukaa naapurin haaraväliin. Ja vielä urheilu, Sandels Marin voitti eiliset Sandelsin juontikilpailut. Kisassa oli 8 osallistujaa, joiden piti juoda 5 kaljalavaa 5 minuutissa. Sandels Marin joi kaikki kaljansa jo puolessa minuutissa. Sitten hän teki jotain yllättävää, hän hyppäsi viereisen kilpailijan pöydälle, potkaisi kilpailijaa leukaan ja joi tämänkin Sandelsit. Kisojen voittamisen jälkeen hän ryösti Sandelskaupan ja joutui juoppoputkaan.